Pa hieno perhon. Mikähän lienee? Mustikoita. Ainakin kaksi. Missä se kameran linssi? Kaksi kappaletta mustikoita. Tuossa siimaleikkurilla tai raivaassahan siimapäällä. Tässä laittaa kolmioterä seuraavaksi, niin saisi nuo isommat roippeetkin pois, mutta kolmioterällä ei passaa näiden kivien reunoja hirveästi kolistella. Ja lupiinit kävin läpi. Missä se kameran linssi? Näinkö sä ensimmäiset mustikat? Aika hyviä. Tänään on muuten juhannus. Hyvää juhannusta kaikille. Ja hyvää kesän jatkoa. Videohan tulee ehkä varmaan myöhemmin. Siihen on kasattu vähän nyt tarvittavia työkaluja. Pistosaha, vasara, tää on tämmönen minivasara, kun en löytänyt oikein kokoista. Käsisirkkeli, vanha kunnon Elektra B. Sitten tommonen kulma. Kulmamitta tai tulkki tai siirtokulma ehkä olisi paras. Viimeistelynauloja, mittanauha. Robotan Cordless Nailer, yllättävän hyvä peli. Sitten on Devaltin tuo jalusta viritettynä tuohon Elektra Beckumiin. Siihen piti muuten aikanaan tehdä sovituspalat ihan itse, että sai keltaisen D-merkkisen kamppeen käymään saksalaiseen Elektra B:hen. No mitäs tässä nyt olisi tarkoitus tehdä? Nyt jos vihdoin viimein pääsisi lyömään nuo laudat tonne paikalleen tonne ikkunan pieliin. Ja mihin mä tarviin noita pistosahaa ynnä muita, niin esimerkiksi tässä niin tuo yläreunan ulkoverhouspaneeli, niin mä en oikein tiedä mikä ajatus tässä ulkoverhoilijalla ollut. Todennäköisesti ei oikein mitään ajatusta, kun tämähän pitää leikata vielä tonne ylempää poikki. Ja sitten tänne pitää itse asiassa laittaa vielä uretanin vaahtoa. Tässä kohtihan ei itse asiassa ole kuin ihan varmaan sentin verran tuolla sisäpuolella. Yllättävän hyvin on pitänyt lämmön. Tietysti ilmaa kun ei kule, niin kyllähän se vörkkii. Siinä mulla on itse asiassa uretanin vaahatkin varattuna ja Veevorin laaseri odottaa terassin tekijältä semmoista, että rupeaisi mitoittaa noita portaat. Mä laskeskelin, että tänne tulee yhteensä 6 portaat. 1, 2, 3, 4. Sitten tuonne taakse tulee 5. Ja tuohon kohti tulee ne 6. Ja morjesta vaan. Nyt on kesä parhaimmillaan. Ihan älyttömän lämmin keli. Oikeastaan liiankin lämmin. Tulee ihan semmoinen makaroniolo. Ja kesäloma ei valitettavasti vielä alkanut, mutta tässä keskellä viikkoa nyt pääsee vähän tusailemaan vähän noita liukumia ja niin sanottu. No ne ei ole ylitöitä, kun ne on liukumatunteja pian pois. Tosin puhelimeen äsken kyllä työjuttuja tuossa vähän hoisin niitäkin. Mutta tässä nyt on tapahtunut kaikenlaista viime aikoina. Tullut käytyä Helsingissä. Voisi laittaa siihen pienen pätkän. Tähän siitä pienen pätkän vaikka nyt.
sotkua tulee. Mutta Helsingissä käytiin tosiaan niin Heikki kävi pyhiinvaellusmatkalla tämmössä paikassa. Sitten käytiin lasten kanssa niin Laguunissa Espoossa. Se oli hieno paikka. Siitä tulee video erikseen. Samaten tuosta Plectra Tradingista tulee myös oma videonsa myöhemmin. Ja sitten käytiin myös Suomen puunsorvaajien sorvausleirillä. Siitä tulee ehkä tynkävideo, kun mä en siellä hirveästi kuvaile. Mutta tässä... Oho. Joku rutisee. Tässähän olisi kyllä nyt äärettömän hyvä semmonen lehtipuhallin. Pitäisköhän semmonen jostain hankkia. Hitsi vie. Nää menisin vetää vaan noin niinku vähän heftiin ensin tällä naulaimella ja sitten vetää 75 milliset tai 50 milliset, mitä mulla on nyt tossa, vaan 60 millisiä nykkertteen niillä kiinni, mutta tossa on nyt 50 milliset naulat tossa naulaimessa ja eihän nää nyt hirmu koville rasituksille joudu nämä, niin mut ehkäpä mä ne vedän vielä naulalla, oikealla naulalla kiinni, ettei jää noitte ohuitte viimeistelynaulojen varaan. Tähän nyt sopivaa akkunaulanta ei valitettavasti ole. Itse eikä Elektra B ala vähän reistaamaan. On tää pikkasen jo alkanutkin reistaamaan, mutta tuolla on varmaan tuo kuula, missä on nämä pikalukitusjutskat, niin se ilmeisesti jumittaa, kun tää ei oikein meinaa kääntyä enää kunnolla. Sitten aikaisempi vikahan tässä nyt on ollut jo tää ei enää lukitu. Tämä. Täytyisi joskus kun olisi aikaa, niin vähän purkaa tätä ja putsata tuolta nuo. Tämähän on ollut kuitenkin muutaman kerran sateessa ja pihalla ja luonnon armoilla, niin pääasiassa kuitenkin kato alla. Mutta ei se tarvi kuin kerran pääsee kastumaan. Sieltä varmaan nyt täytyy yrittää CRC:tä tuikata tuonne kuulaan, jos sitä olisi, mutta kun ei oo. Ja hyytyykö tämä homma nyt sitten tähän. Ja siihen, että täällä on ihan julmetun kuuma. Mutta ensimmäinen nyt on siinä valleillaan. Äkkiä tää käy, kun rupeaa vaan tekemään, mutta niin nätti sääni vähän kehtuuttaa. Ja nyt kun tuo rupesi reistaamaan, niin en tiedä. Pitää nyt ainakin tää sivu tehdä, niin ei siinä paljon sitten enää olekaan. Mutta Elektra P:hän on toiminut, mä ostin ton vuonna, mitähän olisi ollut, 2006, varmaan 2005, niin onhan se jo kuitenkin parisenkymmentä vuotta, melkein parikymmentä vuotta ollut käytössä. Hihnan on vaihtanut kerran ja sitten tästä, kun tässä on pehmokäynnistys, niin se pehmokäynnistyksen käämi tai mikäli oomi tai käämi tai mikä onkaan, niin se joskus vähän otti kuumaa ja sulatti tuohon tuommoisen reijän muovikoppaan, mutta ei mitään, siihen löytyi varaosaa ja sen jälkeen en ole vingottanut ihan urakalla. Eli se suli silloin, kun varmaan taloa kun rakensin ja ulkoverhoslautoja, kunhan olisin pätkinyt ihan niin kuin urakalla, niin, eli saha käytännössä huuti koko ajan, niin silloin se vähän lämpesi. Tai sitten sisälistutuksia tehdessä, en enää muista kummassa. Mut hyvä peli ollut kyllä. Pitkä ikäinen. Ja tää ei ollut semmonen
keskihintainen, tämä oli ehkä keskihintaisesta vähän niin kuin ylöspäin silloin aikanaan. On ollut erittäin tyytyväinen. Kääntyy molempiin suuntiin ja kääntyy varsinkin tänne vasemmalle, niin sehän kääntyy 45 astetta. Meneekö 50 astetta molempiin suuntiin? Ja sitten vasemmalle kääntyy 50 astetta ja oikealle kääntyy 60 astetta. Niin ollut ihan hyvät ominaisuudet. Niin ja se, minkä takia mä nyt halusin saada sen myös tolleen kallelleen, niin jäi oleellinen juttu sanomatta. Mä teen tommoset tippanokat tonne alareunoihin. Ei sitten mynnä vesi sinne vaakapintaan, niin kuin on kaikissa noissa nurkkalaudoissa. Ylipäätään kaikkiin tommosiin kannattaa ne laittaa. Tässä muuten homma kun etenee, niin luureista on hyvä kuunnella samalla äänikirjaa. BookBeatia on mainostanut monta kertaa ennemminkin ja mainostan nyttenkin. Tuolta ylältä löytyy linkki sinne. Ja ilmaista kuuntelua saa tällä hetkellä jonkun verran. En nyt muista minkä verran, mutta vahva suositus äänikirjapalvelulle. Mulla on tällä hetkellä menossa kuuntelussa, oliko kirjailija nimeltään, olisiko ollut Anmari Leinonen. Ja suomalaistaistelijana Ukrainassa. Kannattaa kuunnella tai lukea. Ei ole mikään ihan kevyin kirja tääkään. Nyt on ollut aika tämmöistä raskasta kirjavalikoimaa mulla kuuntelussa. Täytyy varmaan kohta ottaa jotain vähän iloisempaa. Aika rankkoja juttuja on tuossa ollut. Tuossa kirjassa. Siitä pitää ottaa kans yläreunasta pois ja samat tuolta. Mutta tytöt tuossa ilmoitti, että hyö lähtee suppaan. Minä tajan lähteä kanssa. Nyt on niin mahtava keli voi olla, että nämä on tämän kesän viimeisiä hienon kelin kelejä. Suppilauta odottaa tuolla oikeassa reunassa. Kesän ensimmäinen, tai itse asiassa toinen suppailu. On oikea plantaarifaskiitti oikeassa jalassa, niin ei antanut kyllä käydä kovinkaan pitkällä lenkillä, mutta nyt se on vähän parempi, niin täytyy käydä kokeilemaan uudestaan, jospa se siitä nyt vörkkisi. Tämä homma taas jatkuu joskus, en tiedä milloin. Tämä etenee, niin kuin koko mökkiremppa etenee hyvin omalla painolla, ei ole mitään kiirettä eikä stressiä tämän suhteen. Tämä oli tämmöinen video, ehkä saadaan seuraavalla videolla sitten vaikka valmistakin. En lupaa mitään. Joben Bamboo 10.6. Hei, siellä on varmasti tietäjiä lasikuituhommista. Tää on tässä paljon päällä tai missähän lie ollutkaan koko kesän jemmassa. Ja joku päivä, kun oli oikein kova semmonen aika napakka tuuli, niin tämähän oli tuolla tuon vesilämmityspadan jossain takana oli tuulinapan. Aika pahat ruhjeet tuli silloin tuohon. Täällähän on todennäköisesti jotain foamia sisällä. Niin mutta aika paha ruttu tuli tuohon. Niin kertokaas parhaat vinkit, miten tuo kannattaa korjata. Gel coatia varmaankin. Mutta tämä ehkä nyt olisi paras, kun tälle ei nyt kävisi suppaamassa, mutta nyt ei malta. Mä ajattelin sitä, että jos siitä menee vettä tonne sisälle, niin se ei ehkä tee hyvää. Täällä on näitä pieniä käytönjälkiä muutakin. Itse asiassa nämä on tullut siitä samassa rytäkässä. Ja keulassa on kans jotain tämmöistä pientä. Osa niistä on tietysti tullut tuolla kyisessä kyyvedessä, kun ollaan menty. Kyinen tarkoittaa siis tässä tapauksessa kivistä.